sinne. Sanomaan saatto tapahtuu tuolla ulkopuolella. Vielä kärsivillä alkoholisti. Meillä on tärkeintä 12 askeleen. Loppuvaiheessa mulla rupesi olemaan se, että mä en enää käynyt ryhmissä ja jätin tapaamatta. Ja sitä on ympäri Suomea. Jopa näistä ateistisissakin maissa. Ja oikeastaan minun alkoholisoituminen alkoi joskus 20-vuotiaana ja paheni. Ensimmäinen avioero tuli joskus 68 ja sen jälkeen oli aika moista juomista. Ja sitten löysin uuden elämänkumppanin ja se jonkun verran tasottu, mutta se jatkui kuitenkin. Ja se oli välillä silloinkin hallitsemattomissa. Ja sitten 80-luvun alussa lähdin ulkomaille komennukselle töihin, jossa sitten tämä lopullinen repsahtaminen tapahtui. 69 lokakuussa Helsingissä ollessani Hesperian ja Kivelän sairaalan potilaana, mulla oli lievä aivoverenvuoto tuolla aivolohkosalta ja sitten siellä toisessa Hesperiassa hoidettiin. Ja siellä mulla tuli vaan semmoinen tilanne, jossa sitten ikään kuin olisi sanottu, että nyt tai ei koskaan tullut ainutkertainen mahdollisuus selviytyä. Sitten mä pääsin 70-luvun puolella pois sieltä sairaalasta ja kohtasin erään edesmenneen alkoholistin, joka oli minun kummini, koska meillä on kummitoiminta myöskin. Hän oli edesmennyt P-topi ja hänen ohjaamana ja opastamana ja tukemana ja ohjelmaa noudattamalla mä olen nyt selviytynyt 35 vuotta 24 tunnin ohjelman mukaisesti tässä yhteisössä. Kun sieltä palasin, se jatkui vielä jonkun aikaa, kunnes vuonna 1984 sitten sain itseni tulemaan AA-kerhoon. Ja niin tämä on varmasti elämäni yksi parhaita päätöksiä, mitä tein silloin. AA, eli nimettömät alkoholistit, on miesten ja naisten toveriseura, jossa he jakavat keskenään kokemuksensa, voimansa ja toivonsa, voidakseen ratkaista yhteisen ongelmansa sekä auttaakseen toisia tervehtymään alkoholismista. No tämä toimii sillä tavalla, että me luemme tietyn askeleen esimerkiksi päivittäin. Sanokaa me nyt vaikka tänä päivänä luetaan ensimmäinen askel ja sen jälkeen alkaa sitten kiertävät puheenvuorot, että yhtä aikaa täällä ei puhuta. Jokainen käyttää omaa puheenvuoronsa, että mä kerron, että minä olen Veikko P. ja alkoholisti ja sitten puhun oman elämäni storia, minkälainen minun elämäni oli silloin, kun mä olin juova alkoholisti ja minkälaiseksi se on muodostunut tänä päivänä, kun mä olen absoluuttisesti ei-alkoholia käyttävä alkoholisti. Ja täällä tapasin sitten samankaltaisia ihmisiä kuin minä olin tämän alkoholin suhteen. Kuuntelemalla heitä, kuuntelemalla näitä meidän askeleita ja perinteitä, mikä meillä on tämä kirja. Ja sitä kautta pikkuhiljaa käymällä säännöllisesti täällä keskustelemalla. Minulla oli myöskin siihen aikaan niin sanottu kummi, jonka kanssa sitten kahdenkeskisiä keskusteluja käytiin näiden ryhmäkäyntien lisäksi. AA:han ainoa jäseneksi pääsy vaatimus on halu lopettaa juominen. Mutta tämä todella kattaa kyllä kaikki yhteiskunnan luokan tasot. Ehdottomasti. Minä tunnen monta semmoista huomattavassakin asemassa olevaa henkilöä, pääasiassa tietysti Helsingissä tuolla, jotka ovat myöskin alkoholisteja ja ovat tämän saman asian omassa elämässään todenneet kuin minäkin. Ja saanut vaihtaa minun kanssa ja minä olen saanut vaihtaa heidän kanssa kokemuksia. Siellä on lääkäreitä, pappeja ja tuomareita ja juomareita. Ja sitä kautta sain raittiutta lähes 5 vuotta. Se ei ole kuin muutama päivää vaille 5 vuotta. Mutta sen raittiuden loppuvaiheessa mulla rupesi olemaan se, että mä en enää käynyt ryhmissä ja jätin tapaamatta näitä AA-tovereita niin poispäin. Ja rupesi elämässä menemään hyvin. Työ meni hyvin, asema parani. Mutta samanaikaisesti kuitenkin sitten rupesi perheessä tapahtumaan ja siellä sitten ei enää asiat ollutkaan niin hyvin, niin mä putosin juomaan 5 vuodesta.
Ja samassa yhteydessä tuli sitten avioero ja jäin pienen lapsen yksinhuoltajaksi. AA:ssa ei ole mitään velvoitteita eikä jäsenmaksuja. AA:ssa toimitaan omavaraisina omien vapaaehtoisten avustusten pohjalta. Meillä on tärkeintä 12 askeleen työ. Kun mä olen lahjaksi saanut tämän raittiuden, niin mun pitää myös lahjaksi se toiselle antaa. Eli jos minä tapaan semmoisen henkilön, joka on kärsivä alkoholisti, niin minun velvollisuuteni ja oikeuteni on viedä hänelle sanomaa, koska sitä kautta mä pysyn itse raittiina. Se takaa sen, että mä teen tätä 12 askeleen työtä. Minä join sisällä, neljän seinän sisällä. Mä en koskaan ollut tuolla ulkona juomassa sillä lailla, että mua ei tuolla katukuvassa näkynyt. Ja sitä varmasti ei ihan kaikki tienneetkään. Varmasti nämä AA-alaiset, joita mä sitten tapasin kyllä päivittäin. Ei nyt päivittäin, mutta aina silloin tällöin tuolla kaupungilla jossakin ja niin poispäin. Mutta sattumalta aina olin sitten selvinpäin. Ja tämä oli niin hienoa, että me eivät koskaan niin kuin kysyneet sitä, että tai siis sanoneet, että miksi et tule AA:han, vaan kysyä, että kuinka sinä voit. Ja tämä oli semmoinen, että se piti niin kuin tätä liekkiä minulla yllä, että jonakin päivänä mä menen sinne. AA ei ole yhteydessä mihinkään aatteelliseen, uskonnolliseen tai poliittiseen suuntaukseen, järjestöön tai laitokseen. Se ei myöskään halua ottaa kantaa mihinkään kiistakysymykseen, eikä asettua enemmän puolustamaan kuin vastustamaankaan mitään. Omavaraisuus takaa sen, että me pystymme itsenäisesti toimimaan, ja nimettömyys on, joka turvaa ja suojaa sen alkoholistin intimiteetin, joka sitten on kirjoittamaton, että sitä ei missään yhteydessä julkisessa sanassa, ei TV:ssä, sanomalehdessä eikä radiossa koskaan tulla paljastamaan. AA:ssa ainoa päämäärä on pysyä raittiina ja auttaa toisia alkoholisteja saavuttamaan raittius. Täältä on myöskin pitkistä raittiuksista ihmiset pudonneet. Miksi? Ei ollut kyllin rehellinen omalle itselleen. Ei olekaan enää myöntänyt olevansa alkoholisti, vaan on ehdollistuttanut omaan alkoholismisuutta. No voinhan mä ryypyn ottaa, voinhan mä kaksi ryyppyäkin ottaa. Ja kun se kerran ja kaksi onnistuu, niin se menee kolmannen kerran ottamaan ja sitten se ryyppö ottaa sen alkoholin. Sitä kesti turhan pitkä, monta monituista vuotta, kunnes sitten tänä kesänä tai viime keväänä sitten sattui perheessä taas semmoinen pieni järkyttävä tapaus, joka sitten aiheutti sen, että mä join oikein rankasti kuukauden päivät, mutta sitten sain itseni tänne. Ja sitten mä oon kiitollinen, että mä oon päässyt tänne näin. Mä en koskaan tästä sairaudesta parane. Tätä parannuskeinoa ei tunne lääketiede, eikä tätä tunne uskonto, eikä tätä tunne mikä. Syystä, että jos tähän olisi absoluuttinen ratkaisumalli olemassa, niin turhaan nämä A-ryhmät ja yleensä nämä hoitolaitokset toimiskaan. Ei näitä tarvittaisi. Mutta juuri sen takia, koska tämä on parantumaton sairaus, kerran alkoholisti, aina alkoholisti. Kerran kontrollinsa menettänyt, on lopullisesti kontrollinsa menettänyt alkoholin käyttöön nähden. AA syntyi Yhdysvalloissa 1935 tässä talossa, kun kaksi amerikkalaista alkoholistia pohti sitä, kuinka he voisivat raitistua pakkomielteisestä juomisestaan. Niinpä nämä kaksi alkoholisoitunutta herraa, tohtori Bob ja pörssivälittäjä Bill V, huomasivat sen, että alkoholista saattaa pysyä raittiina, jos hän keskustelee ongelmastaan säännöllisesti toisen alkoholistin kanssa. Me vetoamme sillä omalla alkoholismisuudellamme siihen kohteeseen, jolle me haluamme tätä sanomaa saattaa, että minkälaista elämää mä elin silloin, kun mä olin juova alkoholisti, ja minkälaista elämää mä saan tänä päivänä elää juomattomana alkoholistina, eli nyt sanotaan raittiina ihmisenä. Se on näin yksiselitteinen ja yksinkertainen asia. Koska mä tiedän vanhastaan, että kun mä jaksan ja säännöllisesti käydä täällä ja puhua omasta itsestäni ja alkoholismistani ja muistakin elämän vaikeuksista täällä, joko kahdestaan jonkun kanssa tai sitten täällä ryhmätilanteessa, niin mä saan sen 24 tuntia raittiutta. Mun ei enempää tarvitse saadakaan.
Tämä on siinä mielessä hieno ohjelma, että tämä on vain 24 tunnin ohjelma. Vaikka AA:ssa ei pidetäkään kirjaa, jäseniä arvioidaan olevan 120 maassa yli 1,5 miljoonaa. Suomessa toiminta alkoi vasta vuonna 1948 ja Kokkolaan perustettiin ensimmäinen AA-kerho 1955. Ja tässä talossa se on ollut 22 vuotta. Ja tässä tilassa kokoontuu 3 ryhmää. Eli Ankkuri, Haka ja Päivä. Ja sitten vielä Koivuhaassa joka maanantaina Koivuhaan ryhmä. Sitten meillä toimii myös tässä tilassa Al-Anonit, ja se on just se maanantaipäivä, jolloin AA-ryhmä ei illalla toimi. Ja se on 2 kertaa päivässä. Kello 12 päivällä ja kello 19 illalla. Jokaisena viikonpäivänä. Ei mitään juhlapyhiä tunneta sillä viisi, etteikö AA-ryhmät ole kokoonnut. Se vanha sanonta, että huomisesta et tiedä, eilistä et voi muuttaa, elä siis tänään, niin se pätee kyllä minun täysin tämän alkoholismin suhteen. Tämä antaa minulle elämän. Mun on nyt tämä nuori kaveri, niin hän on täysi-ikäinen ja valmistuu ammattiinsa ensi keväänä. Olen kuitenkin onnistunut hoitamaan sen. Ja hänelle tämä on ollut varmasti helpotus, että mä olen päässyt tänne, ja niin hän on sanonutkin. Ja se on siitä poikkeuksellista, että missään muualla suomalaisessa kaupungissa tämmöistä toimintaa ei ole olemassakaan. Tuon oma talo ja 2 kertaa päivittää kokoonnutaan. Tämä on siitä niin ihmeellinen. Siinä, että tämä syntyi taas, että kaupunki, tämähän antoi meille käyttöön tiettyä vuokrakorvausta vastaan, ja se on ihan asiallinen vuokra. Ja sitten me itse remotoimme tämän paikan. Ja siitä on nyt 22 vuotta sitten aikaa. Eli se alkoi 84. Ryhmissä toimitaan nimettöminä, ja mukaan pääsyn ainoa vaatimus on halu lopettaa juominen. Ensimmäinen askel onkin se, että alkoholisti myöntää voimattomuuden alkoholiin nähden, ja että elämä on muodostunut sellaiseksi, ettei siitä omin voimin kykene selviytymään. Se on siis kontrollin menettäminen. Siis alkoholisti on menettänyt kontrollin alkoholin käyttöön nähden ja myöskin muihin psyykkeeseen vaikuttaviin aineisiin nähden. Onhan meillä esimerkiksi niin sanottuja sekakäyttäjiä, jotka sekä juovat että syövät itsensä päihtymystilaan. Ja se on kontrolloimatonta. Ja sen tähden, kun se on kerran menetetty, niin se on menetetty, voisiko sanoa noin karkeasti verrattuna, että jos mulla katkee jalka, niin mulla ei uutta jalkaa enää kasva tilalle, vaan se on se proteesi, millä mä sitten kuljen. Ja nyt kun mulla ei ole myöskään enää palautunut se kontrollin käyttö, taito esimerkiksi alkoholiin ja muihin huumaaviin aineisiin, niin tämä AA-toipumisohjelma on nyt se minun proteesini, jota noudattamalla minä olen selviytynyt tähän tilanteeseen asti. Mutta hoitovastuu on ehdottomasti mulla itselläni, joka perustuu tuohon AA-toipumisohjelmaan, sen 12 askeleeseen ja perinteeseen. Ja sitten yhteisön tukee, että täällä me jaamme sitten nämä kokemuksemme ja kukin kertoo omaa elämästoriansa. Ja sieltä me sitä kautta sitten löydämme sen oman raittiutemme, voi sanoa vain suoraan, että raittius on pääasia ja mikä muuta täältä ei voi saada. Tämä on yhden asian ohjelma.